Moi, mä oon Aida ja tää on Hotspot. Tänään mun vieraaksi poteille saapuu Pihlaja, joka julkaisi just debyyttialbuminsa Kirjoitettu tähtiin. Jutellaan Pihlajan kanssa vähän musasta ja levyn sisällöstä ja kuullaan lopuksi Suomen Top 50 listoillakin viihtynyt biisi Pojat. Pysy kanavalla. Moi ja tervetuloa Hotspotin pariin. Tänään mun viereen spoteille on istunut ihastuttava Pihlaja, tervetuloa. Kiitos, kiitos. Mikä meininki? No ihan hyvä. Kiitos vaan. Kaikki on oikein bueno. Kyllä. Sulta on just tullut ulos sun debyyttialbumi, onneksi olkoon. Kiitos. Minkälainen fiilis, minkälainen prosessi ylipäätään tämä albumiteko on sulle ollut? No jästäs. Pitkä. Pitkä ja kivinen tie. Pitkä ja kivinen tie ja silleen sanotaan, että kaikki niin kuin tunteiden ääriskaalat on kyllä käyty läpi tämän prosessin aikana. Että me ollaan niin kuin 2 vuotta about tehty tätä albumia ja sitten tavallaan jos ottaa vielä huomioon, että mitä me ennen albumia tehtiin, me julkaistiin muutamia sinkkuja ja tavallaan koko aika niin kuin haettu sitä, että mikä se Pihlaja on ja miltä se kuulostaa ja näin. Että kyllä tässä on niinku useamman vuoden työ tavallaan kulminoitu tähän hetkeen. Mm. Sä mainitsitkin just tossa, että sä julkaisit silloin aikaisemmin sinkkuja. Sitten sä olit joskus 2016-2017, sulta tuli vähän sinkkuja ulos ja ne menestyi tosi hyvin. Sitten tuli pientä hiljaiseloa ja Pihlajasta ei kuultukaan melkein 2 vuoteen. Ja sitten tuli myös levyllä kuultu valssibiisi yeah. ulos, joka esitteli sit vähän niin kuin ehkä uutta tulemista. Kerro, mitä siinä 2 vuoden aikana tapahtui? No mulla tuli niin kuin siinä, kun me julkaistiin näitä aikaisempia biisejä, niin ehkä vähän sellainen olo, että nyt jotenkin, tiedätkö, sellainen intuitio, että okei, nyt me ollaan menossa vähän väärään suuntaan. Että ei soundillisesti ja sitten ehkä myöskään visuaalisesti. Ja ylipäänsä koko projekti ei niin kuin jotenkin ehkä vastannut sit sitä, mikä tuntui jossain niin kuin takaraivas, että mitä sen pitäisi olla. Joo. Niin sitten mä ajattelin, että okei, nyt niin kuin time out ja tota niin, takas studiolle ja lähdetään niin kuin vähän niin kuin alusta silleen miettimään, että okei, että minkä tyylistä se musa oikeasti on, mitä mä haluan tehdä. Mutta on niin kuin äärimmäisen fiksua, kun se, että sit vaan niin kuin, no biisit menestyy ja vähän silti kaihertaa tuntuu, että en niin. tiedä, onko tämä. Niin. Toihan on tosi fiksua. Niin. Fiksua pysähtyy kuitenkin. No ei se helppoa ollut silleen, että kun on tavallaan just aloittanut kuitenkin vasta uran ja sitten on ihan haipissa, niin kuin, että ylipäänsä saa julkaista jotain musiikkia. Mutta sitten se fiilis oli myös niin vahva silleen, että okei, tämä ei tule niin kuin pitkässä juoksussa kyllä toimiin tämä homma, mitä mä teen. Niin. Sitten se oli myös ainut vaihtoehto. Niin, ja nyt tuntuu ainakin, että homma toimii siellä. Pojat-biisi keikkuu Suomen Top 50 listalla ja et varmaan helppo hymyillä. No niin, kai. Kerro vähän, miten sun biisit syntyy? Onko sun levyllä monia tuottajia vai teetkö sä yhden tuottajan kanssa? Vai miten ylipäätään Pihlajan kappaleet syntyy? Levyllä on useampi tuottaja. Olisiko ainakin 3 tai 4 eri tuottajaa. Mutta ehkä kenen kanssa me ollaan alettu tekemään silloin, kun mä pidin tavallaan sitä taukoa ja alettiin alusta miettiä, että minkä tyylistä halutaan tehdä, niin on Kaiku Recordsin Mikko Koivunen. Mikolle terkkui. Sen kanssa ollaan kyllä studiolla itketty ja naurettu ja tapeltu aika monta kertaa. Et ehkä Mikko on mun ollut sellainen tämän levyn sellainen niin kuin te-tuottaja, joo, vaikka on paljon muitakin niin kuin tosi kovia tuottajia, kenen kanssa ollaan tehty. Ja sitten studiolla pyörii myös toplinereita Anvelil jeesaamassa melodioissa ja näin. Et aika silleen niin kuin yllättävän, nyt kun mä just eilen kirjoitin ylös, niin kuin, että ketä on ollut tekeleviä, niin yllättävän isokin jengi, joo, muusikoita on ollut siinä sit messissä. Mutta tiimityö yleensä tuo myös tulosta. Eikö niin? Hmm. Jos on hyvä tiimi. Jos on hyvä tiimi. Jos on paska tiimi, sit mä en tiedä. Sun albumi kantaa nimeä Kirjoitettu tähtiin, eikö vaan? Ja levyltä löytyy myös kappale nimeltä Kirjoitettu tähtiin, joka on tällainen parisuhdebiisi siitä, miten on ehkä kadottanut yhteyden siihen toiseen ja tuntuu, että toinen on niinku valovuosien päässä. Niin miten just tämä biisi tai tämä title päätyi niinku myös levyn albumin nimeksi? Mm. No siinä on niinku monta syytä sille, että ehkä tunnetasolla toi biisi on mulle aika tärkeä ja henkilökohtainen. Että se on yksi syy. Ja sitten jotenkin toi
nimi ylipäänsä kirjoitettu tähtiin. Mä itse asiassa viime viikolla postasin Instagramiinkin tästä aiheesta, että jotenkin mun mielestä on hauska niin kuin uskoa siihen, että tavallaan kaikkien meidän niin kuin sellainen tietty polku täällä on niin kuin kirjoitettu johonkin tähtiin. Ja sitten tavallaan, vaikka se ei aina mene silleen, miten me haluttaisiin, että se menee se meidän tie täällä, niin silti tavallaan jotenkin universumi pitää sitten loppujen lopuksi meistä huolen. Että se on niin kuin tällaista tiettyä ajatusmaailmaa myös symboloi toi nimi. Joo, ja sulla on myös sellaisia hengitysraitoja siellä levyn alussa ja lopussa. Miksi sä oot valinnut sellaiset niin kuin startit ja lopetukset sinne, missä kuunnellaan hengitystä ja siellä on meren ääniä? Ja joo, no ne on tavallaan sille pohjautuu ehkä siihen, että mun tavallaan tärkeä osa arkea on meditointi. Mä teen sitä lähes päivittäin ja sitten mä mietin, että mikä tavallaan kun tässä levyllä pohditaan niin kuin aika silleen suoraakin silleen niin kuin vaikeita tavallaan elämän asioita, just ihmissuhteita ja niin kuin karikkoisia ja vaikeita ihmissuhteita. Et mikä olisi tavallaan, että miten mä niin kuin pystyn laskeutumaan tähän kuuntelukokemukseen ja miten mä myös pääsen niin kuin irtautumaan tavallaan siitä pois sen levyn jälkeen. Joo. Niin toi oli jotenkin sellainen idea, minkä mä sit halusin, että ei ne ole mitään silleen 7 minuutin meditaatiopätkiä, vaan se on niin kuin nopea tavallaan sellainen, että okei. Okay. Joo, breathe in, breathe out. Just näin. Tyyppinen. Sulla on albumilla 3 biisiä, missä on fiittaa, ja sulla on mukana Kostee, mistä on julkaistukin biisiä, Jeboja ja sitten on Adial Hasla. Miten nämä 3 tyyppiä on päätynyt Pihlajan albumille messiin? No ehkä vaan niin kuin tavallaan kaikki 3 tyyppejä, ketä mä artistina fiilistelen ja myös mun kavereita ja ystäviä, niin jotenkin ehkä vaan sit biisien kautta silleen, että me tehtiin vaikka Picasso ja mietittiin, että minkä tyyppinen artisti tähän sopisi ja sit Kosteeli Jussi innostui siitä ja näin kävi niin kuin näiden muidenkin biisien kanssa ja Adial Haslan kanssa me ollaan tehty niin kuin useampi biisi kimpassa, että oli jotenkin luonnollista jatkaa tätä. Joo, ihan pienikin biisi tehty kimpassa. niin oli luonnollista jotenkin jatkaa sitten tätä yhteistyötä. Adilhan on ollut niin kuin ensimmäisen kerran just niillä mun aikaisemmilla biiseillä, mistä puhuttiin tuossa alussa, niin meidän yhteistyö on tavallaan sieltä jo lähtenyt. Sitten mä oon hänen edellisellä levyllä ja sitä edellisellä levyllä ja tavallaan, että meillä on tälle monta yhteistä. Joo, te menette pitkälle. Pitkää matkaa. Kiitos tuhannesti Pihlaja haastattelusta ja seuraavaksi me kuullaan live-veto uusimmasta sinkkujulkaisusta, mikä viimeisimpänä julkaistiin levyltä, eli Pojat. Moi, kato mua! Kävit Havaijilla. Hula, hula! Aika nopea. Lokakuussa Tommi sai ajokortti, mut se ei pysynyt mun kyydissä. Sit tuli Anssi, laivaromanssi, liian Landesen tyyliltä. Italian Luka, olisin ku muka, petti koko kesän mimmii munkaan. Sit oli Samo, ihan kiva, mut en mä oo jäänyt niitä kaipaamaan. Ku pojat on vaan poikia, aha, aina tulee joku seuraava. Aha, miten löytää toisen oikean? Aha, jos ei kokeile, niin kaikkia. Aha. Välissä oli Ville, terveisit sille. Vieläkin moikkaan se mutsinka ja se rokkari. Me oltiin hyvä pari, mut se oli koko ajan vauhdissaan. Aika kauan mä kestin sen jonoksen kaa, vaik vihasin kaikki sen kavereita. Jo en mä oo jäänyt niit kaipaamaan. Ku pojat on vaan poikia, aha, aina tulee joku seuraava, aha, miten löytää toisen oikean, aha, jos ei kokeile niin kaikkia, aha, pojat on vaan poikia, aha, aina tulee joku seuraava, aha, miten löytää toisen oikean. Ei kokeile niitä kaikkia. Jaa, jaa.
kuin Fentil sävy. Mulla on ehdokas käly, mut sen ehdokas vävy. Mulla on moni eksi, niihin kaikkiin mä väsyn. Mut aina tulee nexti, on nähnyt, näkyy. On viisas, nuori, villi ja vapaa. Mulla on kaikki mitä tarviin. Omasta takavaihtoehtoja on niin kuin Gatesilla on rahaa. Ja kun siirryn seuraavaan, en meinaa mitään pahaa. Kun pojat on vaan poikia, aha. Aina tulee joku se rava. Kirjoitettu tähtiin albumi nyt kaikissa suoratoistopalveluissa. Käykää ottaa haltuun. Kymmenen, yhdeksän, kahdeksan, seitsemän, kuus, viis. Lähti sitten vitosen. Maailman ympäri, viidessä keessä. Kun haluat maailman ympäri 5G:n voimalla, vaihda jäätävän nopeaan Moi 5G:hen. Alkaen 29 euroa kuussa. Moi.fi.